olen Satu Hovi. Näytän neulakinnasta ruotsalaisittain, miten sitä neulotaan ja levennyksen sekä kavennuksen. Tulkaa lähemmäksi, niin ruvetaan hommaan. Ruotsalaisittain neulotulla neulakintalla on yksi silmukka peukalolla. Kun kinnasta neulotaan, otetaan yksi uusi lankalenkki edellisen kerroksen yläreunasta ja toinen näistä vanhoista. Ja käännetään asento peukalo kohti pöytää, yksi suuri lankalenkki ja toinen pienempi, joka yleensä sijaitsee lähempänä työn sisäreunaa kuin ulkoreunaa. Neula kääntyy, tulee ulos silmukan juuresta ja langan alta. Peukalot tyhjennetään kokonaan ja peukalo ja etusormi asettuu puristamaan neulaa ja sillä olevia lankoja. Ja neula asetetaan siten, että se tulee ulos peukalon juuresta, jolloin uusi silmukka muodostuu kauniisti kynnen juureen. Työ etenee samalla lailla jatkuvasti. Yksi uusi silmukka ja toinen vanhoista käytetyistä. No, nyt meni jo liian pitkälle. Noin. Peukalon takaa 2 ja sitten liutaan. Ja puristus ja veto. Leventäminen ja kaventaminen tapahtuu eri tavalla. Kun levennetään, otetaan 2 samaa jo käytettyä silmukkaa. Käännetään, otetaan yksi uusi lankalenkki ja toinen pieni ja neula kääntyy lenkkien yli ja tulee peukalolla olevan silmukan alta ja langan alta pois. Kiristetään hyvin kireäksi. Kaventaminen tapahtuu siten, että otetaan 2 uutta lankalenkkiä ja yksi näistä vanhoista, eli 3 lankalenkkiä neulalle. Ja peukalon takaa 2 lenkkiä, neula kääntyy lenkkien yli ja tulee pois peukalolla olevan silmukan alta. Peukalo tyhjäksi, puristus ja veto. Kaventaminen ja leventäminen eivät näy kovin voimakkaasti tässä työssä. Jos halutaan esimerkiksi neulakinnasta tehtäessä tehdä ranteeseen kavennus, pitää yhden kerroksen aikana kaventaa noin 10-15 kertaa. Langan loppuessa lanka jatketaan tekemällä edellinen silmukka uudestaan. Ja työhön jätetään langanpäät, jotka myöhemmin voidaan leikata pois. Nämä langanpäät, jotka ovat täällä jo edellisten kerrosten takana, voidaan leikata pois tästä työn juuresta, mutta edellisen kerroksen lankalenkkejä ei voi vielä leikata ennen kuin näiden ylitse on neulottu kerran. Ja seuraavaksi näytän langan jatkamisen. Otetaan uusi lanka. Näin. Edellinen lanka vaan jätetään tähän ja uusi lanka aloittaa samoista 2 silmukasta, joista äsken mentiin. Peukalo kääntyy ja täällä peukalon alla jatkos ottaakin 3 silmukkaa. Eli seuraa edellisen langan juuria ja menee tämän ensimmäisen silmukan alta ja peukalolla olevan silmukan sekä edellisen langan alta. Nyt ei tyhjennetä peukaloa. Ja muistetaan jättää langanpätkä tähän.
Se siirretään peukalon alle puristuksiin. Ja nyt lähdetään tekemään normaalisti eteenpäin työtä. Eli yksi uusi, yksi vanha, kääntyy, yksi lenkki ja toinen lenkki ja kääntyy lankalenkin alta ja langan alta, peukalo tyhjäksi, puristus ja veto. Tällä lailla sujuu jatko. Kiitoksia.